Aha, tervepuu. Kotella vehket pystys. Onpa talli siirtynä perkele. Tuosta on siirtynä. Voi vittu. Perkele. Onpa siirtynä. Niin no se rullas niinku. Metrin on siirtynä. No voi vitun perkele. Perkele. Tämä kyllä fleksipel on tuo. Sepä oli kyllä. Se eilen se tuuli niinku tuolta suunnasta. Niin se on tätä niin pyörittänyt. No perkele. No johan nyt on helppo. Se on niin raskas tuo. Tuohon pitää tuo uusi tuo. Panna tuo toloppa, jotta sen hittoo kiinni. On se muuten kasassa. Sepä oli meinas lähtelleen. Paljon siirtynä oli. Helvetin. Kyllä se reutus eli. Kai se pahimmillaan tänne tullut. No voi helvetin. Heti jo järkytys on jo. Huomo. Suihkukonekille. Järkytys on heti kun nenästynyt pihalla. Järkyttymää juttu. Tämä pitää polkea tuolla Wordilla tämä kiinni. Mitenkäs talle? Uskaltaako tänne mennä kahto? Tämä on ainakin kestänyt, että minun lukitus tässä. Lockheed niin on pysynyt. Mites tänne? Viatti on, ei ole sitä hyvin paljon siirrelle. Peräseinä on kestänä kasassa. Tuotahan se humputtaa, tuolla pitää olla etupressulla joku keksintä. Siinä on niinku verkko oli tuossa ja se sen repi se talvi kesämyrsky niin tuosta. Tuli tuota lävitin. Niin se. Siinä on. Nissan on säilynä paikoillaan ja viatti on säilynä paikoillaan. Tää helvetti yrittää nyt viikonloppuna aiottua. Oho. Viikonloppuna aion nuo energiapuut. Yritte aio loppuun. Pesis tuosta. Painanut mieltäni raskasti. Tuo on tuota. Siellä paikoillaan on vanha holvikirkko ja seiväs kankikin on. Tuossa työterveyslääkäri uusi tai vähän lisää semmoisen liäkkeen tuohon verenpaineeseen. Niin oli tänä aamuna aika matalat paikka. 21 ja 81 oli tuota alapaini. Minun piti jo vähän varovasti lähteä kävelemään, kun pikku hetki jo olla sängyn laajalla istu, tuntui, että huippuu piästä. Eli on todella matala, very low pressure, matala painetta oli piässä. Very low pressure. Mä pitää tuo. Paljonko se kello on? 9:30. Tuota vähän köyris tuossa RH:lla. Mitäs tieltä lammelle kuuluu? RH-takka ei ole vielä mennessä. Minnekä? Onko nousu ves? Onpa nousu ves. Onpa nousu, onpa ves nousu. Tuo toloppa, tai tuo vesmittarin tuo seiväs, niin oli tuota
10 senttiä vein yläpuolella. Nyt on, eikö ole 15-20 senttiä vein alapuolella. Onpa nousu veisi. Nyt se on kylmä, saattaa olla. Pitää sinne. Sinne onhan, sinne nyt mä en pitää. Sinne nyt mä en. Pakkohan sinne on, pakko. Have to win. Puuhen päällä on ressut. Katsotaanpas tiellä. Tästä johtaa noita koivuja vielä. Tulevaisuudessa napsia polttopuiksi. Niin välillä aurinko paistaa sitten, sanoo Sanissa. Joo, se on noussut tuohon ylivuotoputkeen asti. Sanissaai. Eipähän siinä hyvähän se, jos se talveen vasten, niin on ihan äärijämmöten täynnä tuo lampi. On noussut vesi. Se aika äkkiä tyrkkee vettä, kun sen tullaan niin kuin tavallaan kerääntyy tämmönen alas, niin se kerääntyy vettä niin runsaasti. Lots of water tullo, lots of water. Ja tää käy koukkuun. Arho on vielä paikallaan, vanha Arho. Tähän pitää vähän noita levitte. Sen verran upotti, että tuohon, joku tuohon tai ei tuota pitemmälle, niin ei. No tuo pohja ja tietysti tuossa niin, ja noilla teloilla vaikka polettaa, niin se ei, kun se pintapaine pieni, niin se ei painu tuo, niin se ei kuorma-auton. Jos RH:lla olisi ajana, niin se, ei kun tuolla Wordilla ajellut tässä, sitten se olisi kestänyt ehkä kuorma-autonkin tänne asti perun. Mutta ei se mitään, minä saan tästä kauhalla mukavasti kannettua. Hyvää tavaroa tuo pulukki. Pulukki sen tuo kivikolomion. Niin. Ihan ne käy tuosta todella nopeasti. Nopeasti ja kätevästi käy se homma. Tämmöstä minä just, että eihän tähän mitään kivimursketta kannata laittaa. Kivimurskessa on kallista, helvetin. Lots of money, mennä hirveetin money, mennä. Money, always money. Tuon vois nostaa ylös tuon puut alle ja nostais ylömäs tuota. Tähän sitten tullu tuota, tuohon pari kauhallista tuohon, että tulloon niinku tähän parkkipaikki ja tuohon tulloon niinku sitten niin maks tuota sähköautojen lattauspistoke, jossa parkkipaikat ja siinä on tuota siihen tulloon, tuonne tulloon Tokman, niin tuohon Motonetti ja Puuilo ja IKH sitten tuonne lattoja. Niin tässä on sitten niinku palvelut, niin kaikki niinku kaikki paikallaan on. Hoi. Eilen ajoin Nissanilla tässä. Ehkä katso tuossa linjan alla, onko siitä lähtenä. Kun se nyt eilen tuli niinku toisesta suunnasta kuin tuota kesällä silloin, se kesämyrsky. Se kesällä tuli niinku tuolta suunnasta. Pellitkin taitaa olla tuossa. Vielä on paikoillaan vanha halvikirkko. Ei ole lähtenä eri talouksi. Ei ole lähtenä eri talouksi. Halvikirkko. Vanha Halvin kirkon kanttori. Se on tuolla, kun se jostain kohti rupeaa kuotamaan puita, niin tarvitaan niitä sitten lokakuussa hankoamaan. Tän helvetti vielä no energiapuut kassan, niin olisi sitten elämä huoletonta, olisi sitten olisi huoletonta suoraan saisi painella. En kerki ennen tänne lähteä, pitääkö mä viikonloppuna kierrellä tuolla eteenpänään me tässä, onko se kuotana puita. Ja sitten tuolla niin onko se kuotana siellä ja tiellä. Tiluulilulle. Peitteet näkyy olevan tuolla
ei oikeastaan ja ookkuna, mutta joutuu vielä harventamaan, mutta kyllä se, jos nyt olisi tämmöisen vetäisyt tuota ihan niinku ohjearvoihin, mitä on tuota tuolla nuo niinku metahoitosuosituksista vejettään, niin tämmönen, joka on tavallaan harvennus myöhässä, jos se vejettään ihan, niin eihän teillä ole se tuommoinen tuulnis, kun lähtee kuotamaan, niin se vie sitten mitään hyötyä tulloita tuultuhoja vaan sitten. Mä etelä ainakaan linjan päälle ei ole kuotanut. Ainakaan. Eipäs vielä hirvikärpäsiä ole tullut. Ja tuolla oli isä oli venettä käynnä tuolla lammilla kahtomassa, sillä oli vene, niin tuota sanottu helvetisti yli hirvikään. Kyllä että tielläkin on, ja on aina. Ihme, jotta ei ole vielä tullut. Ilmeisesti voi olla, tässä ei nyt hirvet ihan äskettäin liikkuna tässä. Se ei niillä syötävä, mutta on esimerkiksi, missä on taimikoita, niin siellä se olisi ropina kävisi vaan, kun tulisi hirvikärpäsiä ohtaa. No koivut just jyrryttää tosta poikki. Koivuropsia tekkö, kuituja tekemään. Vanikoita tekkö. Ei tässä nyt suoraan sanottuna äkkiseltä, mutta minä en lähde vielä tuona. Se on tosiaankin tuonne mannoissa, missä minä olin siellä peräaukolla, niin siellä on mitään. Siellä on mitään täynnä hirvikärpäsiä ukko jos sinne mään. Kuivapennä hirvikärpäsiä. Niin pitää tuota. Puu on siinä. Puu on metässä, on puu. Puuukko yllä tuvan kato. Monelta se huomaamatta jäi. Kävi siellä kahtomassa. Sähköjä oli eilissä iltana pätkinä useampaan otteeseen poikki. Se on kyllä ihme okkassa, mutta ihan pahimmillaan tänne. Tuollahan tuo näkyy olevan jossain Etelä-Suomessa on hirmumyrskyn lukemia. Se on aika muista aika hommaa ollut. Tää ei ole vaikka traktorilla tuolla peräaukolla viikonloppuna. Siinä on perkele. En tiedä. Se on missä minä harvensin siinä peräaukolla, niin se on tuota. Se on vähän niin kuin ison metän suojassa on, jos tuolta päin on tuuli. Se etiessähän tuommoisella matalapainessa, kun kulukoon, niin se pyöräyttää sen tuulen sitten ihan ertaloukkisen suuntaan. No siihen jäi. Kasvakoon nyt. Onhan tuo tuossakin. Onhan salaman iskemää tuo suottaa olla. Niinpä suottaa. Tää olla voi mikä tuo. Tuommoinen. Muuten juormu. Tuo olisi joutana pois, kyllä. Ja tuollakin on. Rappahan niitä katkoja aina ajia ohi ajiessa narvalla napsuttella. Tää tulevalla varmaan ehkä tulevalla viikolla ruveta rakentelemaan sitä. Tänne kunhan ensin tuon tuon energiapuu kasaan, niin minä sitten rupeen tuota samassa yhteydessä kyselle, että on mitenkä halukasta niin hankintapuuta ottamaan. Niin sahailis niitä sitten, mutta katoottaan. Taittaa puun menekkikin nyt se. Korona pyssättää joka kohan. Melkein everything pyssättää. Miten no isä tähän voisi vähän hiekkoa tuo? Tässä on helvetin korkea kynnys oli tuossa. Tai se pitäisi, että se ei upota nyt. Vehkeitä ei upota vehkeitä. Täällä on vehkeet pystyssä. On tuota näillä näkymin ainakin tässä lähiseudulla niin on vehkeet pystyssä.
Eihän tässä mitään. Entä on se... No se on melkein ihme, jos ei oo kuakana mitään. Puita nimittäin metästä. No te tullaan muuten mitsupihtu. Me suu tullaan tuolta, minä tulen kastelemaan hiilua. Me tuukkaan eilen, se oli tuvassa, olin perhana, ei siellä ne huono keli. Ei siellä mikään oo siellä, kun tuulua ei niitä oo hiiluvaatia. Mitsu. Mitsupisi on semmonen mahdottoman mukava kisan poika. Kisan ketali. Mitsu. Näkyykö tillä yhtä hiiluvaatia? Näkyykö tillä hiiluvaatia? Misuul. Misuukin kahtelta, onko puita kuotannat savottoa. Misu lähettää, että misu savottaan. Porukalla mitsupisin kanssa savottaa. Lähettäkö, lähtökö, lähtöä se misu kaveriksi. Mitu lähtöä kaveriksi karsimanni. Misu. Misu tulloon niin rauhassa sieltä mitsupiskisän ketään. Misu tulloo tältä pelhänä etelä oikein nyt hiiluvaatiakka. Pitäisiköhän mennä ihan tuonne, jos olisi tuolla lammen rannassa hiiluvaati. Misu. Ootko sinä tältä löytänä hiiluvaati? Misullekin tie tehtiin päässä ja misu paljasti käpäilin ne etelä kumikkaita. Misulle kumikenkiä panna jalakkaan mitsupisille. Kisan ketalle. Miisu, mitä sä sanoit, jos RH pannaan tuossa käyntiin ja minä... Ruvetaan vähän, minä tassoin tässä tätä ja loput sitten tuota... Loput kirjessä sitten. Nostelen tuonne vähän noita... Miisu. Miisu. Täällä saattaa olla hiiluvaatia, kuule mitu ei. Mitu ei tätä uimisesta, mutta kun hiiluvaati. Misu. Onko tei kitan ketalle? Misu on kisan ketalle. Misu se on kisan ketalle. Niin. Misu se on semmoinen poika. Mukava kissa se misu. Ja vähän mielissä. Mikkuten minä nyt mielissäänkin on tässä. Mielissäänkin kissa hököttää mielissä. Kissa hököttää mielissä. Se RH-ta kokkeilla, mitä se sanoi. Katon sitten vähän tähän levitän. Tuosta sillä, että minä pääsen lauantaina mennä ainakin puuajossa. Niin tota. Misu tullut tänne, laitetaan kun mä oon RH-ta. RH pannaan, onpa lehteä tullut. RH on lehteä. Lehti. Lehti homma. Noin. Mokkeilla lähtekö RH käynti? Misuukin tullut tietämään, mitenkä te tuo RH, jotta pellokko se nyt tänä aamuna. Lähtekö se ollenkaan käynti? Misu on vähän semmonen. Tuonne lähtee kahtelemaan hiiluvaati. Siellä tuottaa olla hiiluvaati. Kitan pojalle hiiluvaati. Annapas nyt RH hiirulaiset. Minä tuossa mä next episodes. Sitten niin katsotaan sitten sitä, että miten se nekä pitää olla perkele. Panen katoutta. Suihkarit vai jytis? Misu. Mitsupisi. Misu. Mitu on tätä nyt kahdella on mitenkään. Kisän ketalle. Vähän ryppän vettä tuosta astiasta. Misu. Mitsupisi on nyt. Vähän mielissäänkin olis kissa ja... Oiskos tää vähän mielissä? Nyt taitaa olla vähän mielissä, mitsupisi.
lähtee ihan kahtelemaan, kun lähtee pakkoon, kun minä RH:n panen käynti, se lähtee silloin kahtelemaan hiilua. Katsotaanpa se, ei lähtekö se käynti. Verta tullo. Suukissa en minä halua, minä kiitän kepsen. Joo, minä rupaan vähän tässä.